Sääennuste lupaili tälle iltapäivää mahdollisesti vähäistä sadetta. No, mahdollisesti täällä vähän sateelee. Tuulee melko lailla kohta. Kaatuukohan tuolla kohta puu? No, jos kaatuu, niin kerätään talteen. Vesi kyllä tippasee lämpöasteita, mutta ei ihan kesäiseltä näytä tuo keli vielä. Kastuu kamat, parempi lähteä suojaan. Nyt ollaan kirjaimellisesti puoli tuntia myöhemmin tässä pihalla. Aurinko paistaa. Vieläkin tuuleskelee kyllä. Aurinko paistaa mahtavasti. Ei täällä kyllä mikään teepaita keli oo. Eikä sortsikeli, mutta huomattavasti parempi keli puoli tuntia sitten. Kylläpä se paistelee mukavasti. Täällä on meidän naapuri-isäntien lumen luontipaikka. Räjäyteltiin siinä vähän ruutia. Kattokaa. Isänät lumitöissä. Mikähän se olisi? Isänät lumitöissä, olisiko se ollut se nimi? Siellä pamahtaa. Meinaa käydä huonosti, mutta käykin sitten lopulta hyvin. Joo. Jospa se kesä tulee sittenkin. Ei se ihan vielä kyllä tuu. Tän on lupailla vähän semmosia koleita kelejä. Katella. Joo, tänään on tosiaan maanantai. Toinen pääsiäispäivä. Eli se on tämmönen yleinen vapaa päivä. Kaikilla ei varmasti ole vapaata tänäänkään. Mutta mulla on huomenna pitäisi mennä sitten taas töihin, jotka on hommia, mutta tänään vielä vähän sitten herkuteltu tosiaan karkeilla ja pizzalla. Ei hirveän hyvää ruokaa tänään, mutta tai hyvähän se kyllä on, joo. Mutta ei niinku hirveän terveellistä välttämättä. Salilla tuli käytyä tossa jo aiemmin, paljon aiemmin päivällä. Kello on jo 6 ja kännykkäkin piippailee. Sisarukset viestittelee. On kuulemma ollut Kainuun suunnalla liikenneonnettomuuksia. Vähän häslinkiä sillä suunnalla, sillä rintamalla. Kolareita, tai ainakin yksi. Niin, liukasta on ollut. Yksi on tulossa ilmeisesti pakkastakin. Katsotaanpas mitä sillä kerrotaan tuolla viesteissä. Joo. Ei kummosempi. Tämä oli sillä kuitenkin kolarikin. Kolareitakin ollut Kainuun suunnalla. Niin. Liukasta voi olla vielä. Ei ole vielä kesärenkaiden vaihtoaika. Saa mennä varmaan tuonne vappuun. Lähemmäs vappua, ellei vappuasta. Juu, näin se on karkki. Täällä on vielä mun eilinen live-setappi vähän levällä. Pitäisi siivota pois. Pitäisi muutenkin siivota vähän. Imuroida. Luuturakin välillä. Karkkia jauhan tässä samalla. Kahvin laitun tippumaan. Iltakahvet. Tänään on muuten tainnut alkaa. Tai tänään kyllä pelataan, kun se tänään alkaa. On se tainnut alkaa, niin snookeri MM-kisat. Karsintasarja. Ei vielä varsinainen se lopputurnaus.
karsinnat. Ja tänään siellä taitaa pelata sitten illalla 9 aikaa, niin Stephen Henry, legenda, joka ei ole kertaalleen uransa lopettanut, mutta tuli sitten takas. Stephen Henry ja toinen legenda, Jimmy White. Heille sattu arvonnassa. Tämä, että pelaavat heti ensimmäisellä karsintakierroksella vastakkain. Niitä ei kylläkään näy televisiossa. Ainakaan näitä ensimmäisten karsintakierrosten pelejä. Näkyykö ollenkaan? Ei niitä yleensä näy niitä karsintapelejä. Sitten vasta kun se lopputurnaus varsinaisesti karsintojen jälkeen alkaa, niin se näkyy sitten. Mielenkiintoista seurata, miten siellä vanhat legendat pärjää. Minäkin olen tänään pelaillut taustalla niin biljardia kuin dartsiakin vähän. Darts on kyllä hankala. Hankala laji. Katoin muuten eilen tämän elokuvan. Tämän näin. Greenland. Se on lojunut tuossa pöydällä aika kauan. Sain eilen sen lopulta katsottua. Ja ei kovin kummonen. Kyllähän tuon katto. Ihan jees, mutta ei mitenkään hirveän kummonen. Että keskinkertainen. Päivä on kääntynyt iltaan. Ulkona satelee taas lunta. On satanut kyllä pitkin päivää tuossa. Välillä paistoi aurinkokin tosi komeasti. Taas tulee lunta. Tulisiko sitä tänä iltana mitään leffaa? Tuolla näyttää Supilta. Tuosta koneelta nettiä sellainen. Supilta tulevan tuo The Next Three Days. On kyllä sen nähnyt parin otteeseen. Se on ihan ok leffa. Jos et ole kattonut, niin kato. Tulisiko mulla näkyy noin Seemoren leffakanavat, elokuvakanavat, niin mitäs siellä olisi? The Last Man. 11 vasta alkaa kylläkin. Vähän myöhäiseen menee. Huomenna mulla pitäisi töihin jaksa. The Last Man. Tämmöistä en ole nähnyt. En muista. Lähitulevaisuuteen sijoittuva trilleri, jossa entinen sotilas Kurt rakentaa suojan, jossa hän on turvassa sivilisaation lähestyessä loppuaan. Mm-hmm. Joo, en muista nähneeni. Olisiko tuota vilkasta? 11 kylläkin vasta alkaa, mutta katsotaan. Jos näyttäisi hyvältä, niin voisi katsoa. Joo, mutta eikä tässä työviikkoa kohti taas. Nelipäiväinen. Nelipäiväinen on lyhkäinen, huomenna tiistai jo. Ja sitten taas viikonloppu ees. Sitten seuraava pitempi vappaa taitakin olla helatorstai. Helatorstai, meillä on se perjantaikin vappa, niin tuli 4 päivän vappaa siihen sitten. Ja sitten se onkin jo kesäloma. Ei tässä näin hirveän pitkä aika. Matka on sinnekin. Mutta palaillaan. Morjens.